vaippa? Missä on sun vaippa? Missä on sun vaippa? Painava. Ensin vaippa, sitten reppu. Mummin lasit. Nyt sulla on ihan rakaa naamassa, voi ei. Nyt siihen mummiin. Jaa. Näytä mummille näitä silmää. Miten se sopii? Siinä on. Nyt minne se hävisi Sofia? Siinä on vaan mummi. Missä Sofia? Minne se Sofia tuli? Sofia! Siinä on mummi. Ei oo Sofia. Minne se Sofia oikein hävisi? Tavi, missä Sofia on? Tavi. En tiedä. Täällä! Itse et ihan kuin mummi. Mummi. Heidätkö mun puhelimen? Jessica? Pidätkö mun puhelimen, jos sulla jossain siellä? Mummi ottaa kuvan, kun sulla laita lasi päällä. Mummi, äiteikö pizza? Laita lasit päähän. Noin. Noin. Kato mummi päin. Mummi laittaa ne. Kato mummi. Kurkkaa mummi. Kurkkaa minun päin. Sofia. Nyt kato mummi. Kato mummi. Kurkkaa. Penkin latti. Penkin latti. Nyt. Mummi, pikku mummi. Minne hävisi? Ota minun taas. Ei ole. Minne meni? Mummi antaa sulle omat aurinkolaiset. Otat se omat lasit. Mummi hakee sulle. En ota vaikka, se on ihan kuivu paikka. Arvottiin sinua katsoa. Mulle jäi parhaiten tuosta mieleen, se hän sanoi, että